Tässä on sitten taas Matin Antiikki Turio, hyvää huomenta. Ja mulla on nyt tämmösiä purkkeja tässä näytillä, tämmösiä keittiöpurkkeja. Ja ensimmäinen on tämmönen kahvipurkki, tämmönen näin. Tässä lukee juhla, sekoitus, Paulikin päivätettyä, pahdettua kahvia, numero 25,5 kiloa. Ja tää toisella puolella lukee samaa ruottiksi. Ja sitten on tämmönen, tässä on ollut riisiryyni ollut tässä. Ja tämmönen se on sisältä näin hyvässä kunnossa vielä. Ei oo kulunut. Sitten on tämmösiä maustepurkkeja. Se on tommonen sisältä, tääkin on vähän kulunut, vähän kärsinyt. Ja tässä lukee, että aniksia, eli anista, käytetty leipomiseen. Ja sitten tässä on tämmönen peppar, eli suomeksi pippuri. Meinasin sanoa ruotsiksi, mutta olikin suomeksi, meinasin sanoa. No, mitä se on? Tää on pippuri ja se on tommonen sisältä. Ja tässä on naisten kuvia. Tää on ihan kaltaltaan täynnä naisten kuvia. Sitten on tämmönen, missä on kardemummaa. Ja tossa on hirven kuva. Ja tossa on hirven kuva. Tossa on hirven kuva. Tossa on hirven kuva. En mä tiedä, onko nämä poroja vai hirviä vai mitä nämä on. Mut tässä on ainakin Lapin noita tuntureita ainakin. Että pitäisi ainakin poron kuvia. En sit tiedä miltä vuodelta nämä on. Mä pistän pääni pantiksi, että ne on 30-luvulta. Vessa tämmönen pippuri. Tässäkin on veneitten kuva. Sitten on Kaljaasi ihanan kuva, mikä on nykyään tuolla Luvialla. Sitten on tuulimylly. Eli mitä on niitä Reposaaressa, ne ei ole tämmösiä vanhanaikaisia, kun ne on niitä nykyaikaisia romuja. Mitä siellä Reposaarella on. Ja sitten on tämmöinen spurjevene. Että tämmöistä tällä kertaa, että kuulemiin ja katso tähän, palaa tähän kanavalle ensi kerralla. Kiitos ja kuulemiin.